Moikka! Tällä videolla mä puhun vähän runsauden luomisesta ja manifestoinnista ja kerron kaksi yleisintä virhettä, mitkä yleensä pilaa sen homman ihmisiltä. Ja myöskin puhun vähän traumojen vaikutuksesta manifestointiin, tästä ei useinkaan puhuta. Ja lopuksi myöskin kerron vähän mun tulevasta runsauskurssista. Mun nimi on Jenni Turku ja mä autan ihmisiä vapautumaan heidän traumoista niin, että he voi elää onnellista elämää ja luoda sitä unelmaelämäänsä. Ja sinne myöskin niitä tasapainoisia hyviä ihmissuhteita. No mitä me sitten luodaan meidän elämään ja kaikennäköisiä asioita siihen? Niin me luodaan meidän ajatuksilla tosi vahvasti ja meidän tunteilla ja meidän sillä kokonaisenergialla. Ja sitä kokonaisenergiaa, mitä me lähetetään ulospäin, niin myöskin sellaista me sitten vedetään puoleemme. Ja se on se vetovoimalaki. Ja erityisesti alitajuiset uskomukset on tosi tärkeä juttu tässä. Ne meidän uskomukset luo niitä meidän ajatuksia ja tunteita ja kaiken näköisiä juttuja. Ja sanotaan, että ihminen on luoja olento, ja mun mielestä se on ihan kirjaimellisesti niin, ja mä ajattelen, että meillä kaikilla on mahdollisuus saavuttaa niitä meidän unelmia, ja paljon enemmän kaikkea hyvää kuin mitä me ajatellaankaan. Et ainoat esteet, mitkä siinä välissä on, niin se meidän ihan oma, meidän luoma sisäinen vastustus. Mennään sitten niihin virheisiin, mitä voi tehdä siinä luomisessa. Numero yksi on tietoisen mielen manipulointi. Eli yritetään ajatella positiivisesti ja muokata niitä tietoisia ajatuksia. Mutta ne tietoiset ajatukset on oikeasti vain jäävuoren huippu. Et siellä pinnan alla on niin hirveän paljon niitä ajatuksia, mistä me ei ole tietoisia ollenkaan. No, mistä ne kaikki alitajuiset tiedostamattomat ajatukset sitten tulee, niin suurimmaksi osaksi ne tulee meidän lapsuudesta. Eli kun lapsi syntyy, niin sillä silloin kaikki, mitä se kokee ja tuntee ja näkee ja kuulee, niin ne sujahtaa sinne alitajuntaan. Niistä tulee semmoinen tiukka ohjelmisto. Mä puhun ohjelmoinnista. Semmoiset uskomukset ja kaikki, että millainen mä oon ja millainen tämä maailma on. Ja jos nyt runsaudesta puhutaan ylipäätään, niin se kodin ilmapiiri, miten vanhemmat on suhtautunut asioihin, millaista siellä on ollut, niin se vaikuttaa ihan kauhean paljon. Ja jos siellä on ollut esimerkiksi paljon puutetta ja köyhyyttä, on ollut vaikea niin kuin saavuttaa vaurautta, niin silloin voi olla se uskomus, alitajuinen uskomus, että on vaikea saavuttaa vaurautta. Tai että se ei ole ollenkaan mahdollista vaikka mulle. Että se on mahdollista jollekin tietylle ihmisille, mutta ei minulle ainakaan. Ja jos on semmoista viestiä tullut sieltä kodista, joko sanallisesti tai muuten, että mä en ansaitse asioita, niin silloin voi olla niitä uskomuksia, että en ansaitse, mä en ole vaan jotenkin tarpeeksi hyvä. Ja silloin kun niitä alitajuisia rajoittavia uskomuksia on, niin se ei auta yhtään yrittää uskotella itselleen, että asiat olisi jotenkin toisella tavalla. Se on aivan liian pinnallisen tason työskentelyä. Ja ne rajoittavat uskomukset, niin ne ei todellakaan ole mitään vaan uskomuksia, vaan silloin kun ne on siellä alitajunnassa, niin ne on aivan kirjaimellisesti luonut sen sun todellisuuden. Ne on todellisuutta, vaikka ne on niitä uskomuksia ensin ollut. No moni ymmärtääkin sen, että tunneenergia on tosi vahvaa, ja sen sijaan, että yrittää ajatella jotain juttuja, niin ehkä kannattaakin yrittää tuntea asioita, jolloin virhe numero kaksi tässä luomisessa on, että koitat tuntea niin kuin sulla olisi ja se asia, mitä sä haluat tosi paljon. Ja se ei siis aina ole mikään virhe, mutta jos tavallaan se sun unelma on tosi kaukana siitä nykyhetken tilanteesta, se vaatisi ehkä paljon askelia, että päästään sinne unelmaan ja että sun pitäisi tulla aika lailla erilaiseksi ihmiseksi, aika paljon kuoria pois niitä kaiken näköisiä uskomuksia ja uskomusmalleja ja ohjelmointeja. Ja tulla niin kuin tavallaan paremmaksi tai parhaaksi versioksi itsestäsi, että sä sallisit itsellesi sen asian, niin silloin se unelma on vaan niin kaukana siitä nykyhetkestä, että vaikka sä koittasit nyt tuntea sitä, että sulla on jo se asia, niin se ei vaan oikein toimi. Ensinnäkin se tunteminen siinä tilanteessa voi olla tosi hankalaa, että se ei nyt ihan autenttisesti kuitenkaan tunnu siltä, että vähän tulee se fiilis, mutta ei kuitenkaan ihan. Ja silloin sä vaan syötät sitä sisäistä vastustusta lisää siihen sun ja unelman väliin. Toisekseen voi olla, että sä pystyt jopa välillä niin kuin tuntemaan sen fiiliksen, mutta mitä sitten tapahtuu kaikkena muuna aikana, kun sä et tee sitä harjoitusta? Jos silloin niin kuin taas alkaa livahtaa ne fiilikset sinne, niin kuin, että no mä, että en mä nyt tätä varmaan saa ja tapahtuuko tämä ikinä, niin
silloin taaskin siellä on niin kuin liikaa sisäistä vastustusta ja liikaa on sun ja sen unelman välissä. Eli tämä tekniikka ei silloin sua paljonkaan hyödytä, tämä tunteminen, että se asia olisi jo. Ja kun puhutaan luomisesta, niin silloin traumojen vaikutus on aivan ehdottoman tärkeä ymmärtää. Eli traumatisoiva tilanne, niin se on vaan semmoinen tilanne joskus menneisyydessä, missä on koettu voimakasta avuttomuutta ja turvattomuutta. Ja se energia, mikä on tavallaan jäänyt meidän kehoon siitä traumasta, niin sitä ei ole vaan saatu vapautettua sieltä pois syystä tai toisesta. Eli se on se traumaenergia jäänyt siis sinne kehoon kirjaimellisesti ja myöskin alitajuntaan, koko siihen meidän olemukseen. Esimerkki tästä voisi olla vaikka, että jos sä haluat laulajaksi ja oot tykännyt vaikka laulaa lapsena ja pienenä, ja sitten muut onkin vaikka pilkannut sulla tai nauraskellut sulle, että et sä nyt osaa laulaa, tai sitten voi olla, että koulussa vaikka on joutunut laulamaan luokan eteen ja siinä on sitten tapahtunut jotain ikävää, vaikka kompastunut tai unohtanut sanat tai jotain ja muut on esimerkiksi siellä sitten alkanut nauraa tai tapahtunut jotain muuta. Ja semmoisessa tilanteessa voi tulla esimerkiksi tosi voimakasta häpeää ja semmoista epäonnistumisen oloa tai ehkä oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä. Ja herkkää lasta semmoinen voi traumatisoida aika paljonkin. Ja sen jälkeen se voi vaikuttaa aikuisena, kun vaikka haluaisi mennä jonnekin laulamaan, mutta ei vaan pysty, pelottaa liikaa, rupeaa ahistaa, rupeaa olemaan niitä ajatuksia, että no mitä jos mä mokaan ja mitä jos se meneekin ihan pieleen. Ja sitten tavallaan niin se vanha trauma voi tällä tavalla pilata sitten ne haaveet siitä laulajan urasta, ettei niin kuin saa vaan asioita eteenpäin menemään. Ja myöskin meidän suvussa tapahtuneet traumaattiset asiat, joita ei ole ihmiset oikein pystynyt katsomaan hyväksymään silloin, niin semmoiset voi vaikuttaa myöskin meidän nykyelämään ja siihen runsauden vastaanottamiseen. Esimerkiksi mun äiti kertoi, että hänen lapsuuden perheessä he olivat maanviljelijöitä ja aika köyhää oli. Ja sitten oli tapahtunut niin, että yhdessä myrskyssä salaman iskut oli tappanut tosi paljon lehmiä, melkein kaikki. Ja siellä sitten isä oli sanonut, että nyt elämä loppuu, kun hän tuli kotiin ihan järkyttyneenä. Ja se on ollut iso asia silloin ja ihan oikeasti niin on jouduttu miettimään, että miten tästä selvitään hengissä, että miten saadaan ruokaa. Ja mä tulin hiljattain tietoiseksi siitä, kun näitä omia sisäisiä työstöjäni on tehnyt, että tämä suvun tapahtuma on vaikuttanut minuunkin. Se trauma-energia on sieltä siirtynyt minuun. Ja mä olen siitä syystä jotenkin kokenut alitajuista lojaliteettia mun sukulaisia kohtaan, jolla meni noin huonosti. Että siitä lojaaliudesta minäkään en ota sitten vaurautta ja hyvää elämässäni vastaan sillä tavalla kuin olisin voinut. Eli se on rajoittanut myöskin minun runsauden vastaanottamista. Aika jännä juttu, mutta tämmöisiä energeettisiä kytköksiä meillä saattaa olla sinne ihan sukuun. No minun kokemus tästä niin kuin manifestoinnista on, että on erilaisia tekniikoita ja ne eri tekniikat toimii eri ihmisille. Jos ei niin hirveästi ole itsellä esimerkiksi sitä sisäisiä esteitä, niitä rajoittavia uskomuksia, jotain kipeitäkin juttuja siellä taustalla, niin sillä aika pinnallisetkin jutut voi toimia, niin kuin vaikka se positiivinen ajattelu. Tai sitten asiat vaan yksinkertaisesti menee elämässä eteenpäin tosi kivasti, eikä tarvitse kiinnittää mitään erillistä huomiota siihen. Mutta jos siellä on sitä sisäistä vastustusta aika paljon ja niitä kipeitäkin kokemuksia, niin silloin esimerkiksi positiivinen ajattelu niin kuin pinnallisella mielellä, se voi vaan pahentaa sitä tilannetta. Ja silloin auttaa mun mielestä kaikista parhaiten, että lähdetään purkamaan, lähdetään katsomaan mitä siellä on ne esteet ja lähdetään purkamaan niitä pois, niitä uskomuksia. Ja jos siellä on niitä tunnetraumoja ja kaikkea sitä kipua siitä ympäriltä. Sen jälkeen niitä asioita alkaa vaan tapahtua ja ihan uudenlaisia tilaisuuksia vaan putkahtelee elämää. Runsaus alkaa vaan virrata sinne, missä sitä vastustusta ei ole. Ja voisin vähän kertoa, että mitä mä oon esimerkiksi itse saavuttanut näillä mun tekniikoilla, mitä mä nyt sitten oon käyttänyt manifestoinnissa. Niin esimerkiksi työpaikalla tapahtuu aika paljon muutosta. Mä olin ennen semmoisessa työssä, mikä vei mun energiaa ja se ei ollut kivaa. Mä en todellakaan nauttinut siitä työstä ja mulla oli koko ajan semmoinen olo, että mä en osaa ja että mä oon ihan huono. Ja myöskin semmoinen, että mä en kuunnella siellä työpaikalla. Niin kun mä aloin niin kun suhtautua niihin sillä tavalla, että hetkin, että mulla on rajoittavia uskomuksia, jotka on luonut tämän tilanteen. Ja lähdin purkamaan niitä uskomuksia pois sieltä alitajunnasta. Niin se mun tilanne alkoi muuttua pikkuhiljaa. Et yhtäkkiä niin kun, mulla olikin enemmän energiaa siellä töissä, että se työ ei vienyt mun koko energiaa.
Ja mä aloin itse asiassa vähän nauttiakin siitä työstä, että se alkoi olemaan mukavampaa. Ja mulle tuli semmoinen jotenkin kokemus, että myöskin, että ihmiset kuunteli mua enemmän. Voi olla, että mä myöskin muutuin ja olin avoimempi ja puhuin enemmän. Ja sitten oli semmoinenkin jännä juttu, että mulla oli semmoinen esimies, joka oli aika kelvoton siihen tehtävään, esimiestehtävään ylipäätään. Ja hän oli siellä ollut ikuisuuden, hän ei ollut mihinkään menossa. Mutta kun mä niitä omia uskomuksia romutin, niin aika nopeasti tapahtui semmoinen, että oho, se esimies vaihtuikin. Tuli semmoinen kollega tilalle siihen esimieheksi ja hän oli ihan tosi mukava ja pätevä. Ja myöskin oli semmoinen tilanne jossain kohtaa, että mä ajattelin, että mä haluaisin ehkä vaihtaa niin kuin kokonaan sitä työnkuvaa, että en tehdä sitä samaa työtä siellä osastolla. Mutta mä ajattelin aina, että se ei ole mahdollista sen työpaikan sisällä, koska mulla ei oikein ole koulutusta mihinkään muuhun. Enkä mä uskaltanut hakea mihinkään muualle, kun mulla oli silloin se tuttu ja turvallinen palkkatyö, että kuukausipalkka tulee. Niin tosissaan, kun mä niitä omia uskomuksiani romutin siitä, että mikä on mahdollista ja mikä ei, niin tapahtuikin semmoinen juttu, että no, eka kertaa mä uskalsin sitten, tuli mieleen ylipäätään sanoa kehityskeskustelussa siitä, että hei, että mä haluaisin jotain toisenlaista, niin ihan toisenlaista työnkuvaa. Aikaisemmin mä en uskaltanut sanoa edes siitä, koska mua pelotti, että mut potkitaan pellolle sieltä, jos mä sanon siitä. Ja mä sanoin sen, ja ei siihen heti tullut muutosta, mutta mun pomo muisti sen asian. Ja vuosi pari sen jälkeen tulikin tilaisuus, että järkättiin vähän uudelleen organisaatiota, niin mut siirrettiin toiselle osastolle, ja siellä oli vielä enemmän semmoinen työ, mikä ihan oikeasti kiinnosti mua. Että tämmösiä pikkujuttuja, kaikki mahdollisuuksia, tilaisuuksia ja muita, niitä alkaa tulla, kun tekee ekaksi sitä sisäistä työtä. Tulee semmoinen vapaampi olo itselle siitä, että mikä on mahdollista ja että niin kuin ihan hyviä asioita voi tapahtua. Ja se vaikuttaa silloin myöskin siihen omaan käytökseen ihan väistämättä, kyllä. No myöhemmin sitten, kun se mun oma sisäinen vapaus vaan lisääntyi niin paljon enemmän, niin mähän lähdin sieltä koko työpaikalta pois, joka siis ei kuitenkaan ollut oikeanlainen työpaikka mulle loppupeleissä. Mulla ei enää ollut niin paljon niitä pelkoja, ja mä uskalsin vaan hypätä tyhjän päälle ja lähteä yrittäjäksi. Ja jos sulla on semmoinen olo, että elämä jotenkin tökkii ja et vaan saavuta niitä unelmia, että ne aina pysyy vaan siellä jossain kaukana, etkä oikein tiedäis, että mitä pitäisi asian eteen tehdä, niin mulla on tulossa tämmöinen Runsaus sydämen polulla runsauskurssi. Alkaa lokakuun viimeinen päivä 2023, ja siihen on nyt vielä huomenna perjantaina 20. päivä lokakuuta, niin semmoinen ennakkoilmoittautujan halvempi hinta voimassa. Mä pidän sen Antti Häyhän kanssa, joka on Celestial Aura Healer, tämmöinen energiahoitaja, ja myöskin Festival Magican järjestäjä. Ja se kurssi on ihan Zoomissa, 8 live-tapaamista meillä siellä on. Ja siellä kurssilla opetetaan, että miten alat tunnistaa niitä sun omia sisäisiä esteitä, kaikki niitä uskomuksia ja muita, ja miten niitä sitten saadaan purettua pois. Ja myöskin siellä kurssilla vahvistetaan omaa yhteyttä sinne omaan sieluun, niin että alkaa kuulla sen oman sisäisen ohjauksen vielä paljon vahvemmin. Eli siellä on tuommoista vahvaa energeettistä työskentelyä. Ja jos susta sydämessä tuntuu, kun kuulostelet, että tämä kurssi voisi olla sulle hyvä juttu, niin mä laitan linkin tuohon video alle, niin sieltä löydät lisätietoa. Mut kiitos sulle paljon, kun oot katsonut tämän videon, ja mä toivon, että oot saanut siitä jotain uusia oivalluksia itsellesi. Hauskaa loppuviikkoa!